Tervetuloa avoimeen ammattikorkeakouluun. Avoimessa ammattikorkeakoulussa on kaikille avoimia korkeakouluopintoja eri aloilta. Opinnot ovat aina osia ammattikorkeakoulu- tai ylempi ammattikorkeakoulututkinnoista, mutta koko tutkintoa avoimessa ei voi tehdä. Mikäli myöhemmin jatkat tutkinto-opintoihin, opinnot voi hyväksi lukea. Avoimessa voi tehdä joko yksittäisiä opintojaksoja, laajempia opintokokonaisuuksia tai tutkinto-opintoihin tähtääviä polkuopintoja. Opintoja tarjotaan sekä lähiopetuksena, monimuoto-opetuksena että kokonaan verkossa. Meillä on opetusta myös maakunnassa ja ympäri Suomen sekä yhteistyöoppilaitoksissa. Opintoja alkaa ympäri vuoden eri aikoina. Avoin on tarkoitettu kaikille, joita kiinnostaa kehittää omaa osaamistaan. Pelkkä ilmoittautuminen opintoihin riittää. Avoimen opiskelijan tavoitteena voi olla kehittää omaa osaamista työelämää varten, tähdätä tutkinto-opintoihin tai opiskella ihan harrasteluonteisesti. Tai motiivi voi olla mikä tahansa muu uuden osaamisen hankkiminen. Meillä on vuosittain tarjolla satoja opintoja eri aloilta. Meillä on 9 eri alan opintoja tarjonnassa. Avoimen opinnot on maksullisia. Polkuopinnot ja laajemmat kokonaisuudet maksavat 10 euroa opintopisteeltä, yksittäiset opintojaksot 15 euroa opintopisteeltä. Mutta kaikki opinnot ovat maksuttomia työttömille työnhakijoille ja turvapaikanhakijoille ainakin vuosina 2020-2021. Ilmoittautuminen tapahtuu aina avoimen verkkosivuilla www.jamf.fi kautta avoin. Ja opiskelijapaikat täytetään ilmoittautumisjärjestyksessä. Avoimen opiskelijalla on erilaisia etuuksia ja tukia opintojen aikana. Hän saa opetuksen ja ohjauksen JAMKin normaalikäytänteiden mukaisesti. Hän saa oikeuden käyttää JAMKin tietojärjestelmiä ja opiskelussa tarvittavia ohjelmistoja. Kirjasto- ja tietopalvelut ovat hänen käytössä ja avoimen opiskelijat on vakuutettuja opintojen ajaksi. Tarjoamme myös esteettömän opiskelun mahdollisuudet esimerkiksi mahdollisiin oppimisvaikeuksiin. Avoimen opiskelijat voivat käydä oppilaitospapin vastaanotolla tai he voivat hankkia korkeakoululiikunnan oikeuden. Avoimen opiskelijat voivat myös hakea pysäköintilupia ja Keski-Suomen opiskelija-asuntosäätiön asuntoja. Ja niille opiskelijoille, jotka opiskelee päätoimisen kaltaisesti, eli vähintään 5 opintopistettä kuukaudessa, he saavat alennetun ateriahinnan JAMKin kampusten ravintoloissa sekä mahdollisuuden käyttää opiskelijajärjestön kuntosalia. Ja kaikki opiskelijat saavat todistuksen tai opintosuoritusotteen tilauksesta tekemistään opinnoista. Tervetuloa avoimeen ammattikorkeakouluun. Lisätietoa saat meidän nettisivuilta sekä Facebook-sivun kautta. Liity ihmeessä tykkääjäksi.